Haluttiin antaa semmoisen nimen kuin yliopiston ihana tälle videolle, mutta... Byrokratia on parempi Suomessa kuin Italiassa, että vaikka jos Suomessa kestää viikko paperien hommaamisessa, niin Italiassa kestää vaikka kuukausi. Tai joskus jopa vuosikin. Tentit on helpompia Suomessa, kun ne on, suurin osa niitä on kirjallisia. Ja voitteko kuvitella, että kuinka kamalaa suomalaiselle olisi, jos pitäisi tehdä tentti Italiassa ja siellä suurin osa niitä on suullisia. Eisikö olisi niinku kamalaa? Sitten yksi houkutteleva asia on se, että esimerkiksi kandi ja gradu voidaan julkaista Suomessa. Mutta Italiassa ne ikään kuin kirjoitetaan turhaan. Tai siis mä kirjoitan mun gradua nyt, mutta mä tiedän, että se ei tule koskaan julkaistetuksi. Mun pitää odottaa varmaan väitöskirjaa, jos sitä on. Tai jos päätän, että mä haluan sen. Mut Suomessa on silleen, että ne kaikki menee nettiarkistoon ja ne on saatavilla. Sitten totta kai, jos pitää opiskella kokoaikaisesti, niin tarvii jotain huviakin. Että sit on tosi hyvä keino viettää aikaa yliopistokavereiden kanssa. Ja mun mielestä tää on semmonen juttu, josta italialaiset voisivat oppia tosi paljon. Sitten viimeisenä tulee se tärkein, eli opintotuki. Koska meillä Italiassa ei oikeastaan ole mitään sellaista, niin miettikää kuinka onnekkaita suomalaiset on. Kiitos, että jaksoitte katsoa tätä videota. Ja tässä oli mun 5 syyt, mistä Suomessa on parempi opiskella kuin Italiassa. Ciao.